Aloitetaan nyt sitten ammattirikostenne käsittely. Entäs seuraava kerta? Seuraava kerta oli sellainen, että ajoin Jyväskylää kohti pohjoisesta. Ja edessä mateli joku kommunistipappa ladallaan. Tyypin matelu alkoi ärsyttää ja mietin ehtisikö kiertää hänen edelleen erään sivutien kautta. Nelostiellä oli meneillään tietyö, joten kiertämällä ohittaminen olisi voinut juuri onnistua. Mutta eivätkäs poliisit olleet panneet juuri sinne sivutielle tutkansa. Ja sakkoa sitä tuli. Vai sillä tavalla? Entä seuraava sakkonne? Mistä se tuli? Seuraava sakko oli poliisin kosto siitä, että olin kannellut hänen tempuistaan oikeuskanslerille. Muodollisesti sakon varomattomuudesta liikenteessä, mutta siitä ei todellakaan ollut kyse. Mikä se tällainen tapaus on ollut? Olin yrittänyt väistää erästä autoa, joka nytti tulevan sivutieltä päätielle aivan väkisin. Keli oli erittäin liukas, eikä auton vauhti näyttänyt hidastuvan lainkaan, kun se lähestyi risteystä. Pakkohan sitä oli jotain yrittää tehdä. Aion kurvata auton perään takaa, kun se tulee tielle. Kävi kuitenkin niin, että auto ehti sittenkin pysähtyä ja törmäsikin sen nokkaan. Minut määriteltiin syylliseksi, vaikka oli ajanut hyvin hitaasti ja varovaisesti ja tehnyt kaikkini törmäyksen estämiseksi. Puhuitte jotain poliisin kostosta. Kertokaa tarkemmin. No joo. Olin kannellut oikeuskanslerille eräistä poliisin teoista, joiden epäili olleen laittomia. Kun oikeuskanslerin päätös tuli, kolarista oli kulunut jo useita viikkoja. Kuitenkin poliisit yllättäen kutsuivat minut poliisiasemalle ja antoivat sakon. Poliisi ei kunnolla edes muistanut kolarin yksityiskohtia ja jopa auton rekisterinumero oli kirjoittu sakkoon väärin. Sakko oli aivan selvästi kosto siitä, että olin valittanut oikeuskanslerille. Miksi se muuten olisi annettu juuri silloin, kun oikeuskanslerin päätös tuli? No ehkä asia on niin kuin mainitsette. Mutta mennäänpä eteenpäin liikennerikollisen urallanne. Millainen oli seuraava sakkonne? Sakko oli palapapereja niin kuin sakot ovat. Ajan ajatakseni nopeuksia miettimättä ja yhtäkkiä poliisi vain pysäytti. Myöhemmin sain tietää, että samalla paikalla annetaan paljon sakkoja. Entä seuraava sakko? Se tuli vähän samoilla alueilla. Olin omissa ajatukseni enkä edes tiennyt missä oikein ajan. Vasta poliisiauton radiosta kuulin paikkakunnan. Nopeusrajoituksesta minulla ei ollut aavistastakaan. Vauhtia taisi olla 102 kilometriä tunnissa. Rajoitus oli 80 kilometriä tunnissa. Tässähän alkaa jo väsyä. Vieläkö niitä sakkoja on paljon jäljellä? Ei enää monta. No, mikä oli seuraava? Se taisi tulla, kun oli ohittanut erään kuorma-auton. Oli voimassa talvinopeusrajoitus ja vastaan tuli poliisiauto. Oli älytöntä saada sakko talvinopeusrajoituksen perusteella, kun lumesta ja jäästä ei ollut tietoakaan. Oli aurinkoinen kevätpäivä ja lämpöä yli 10 astetta. Mutta laki on laki. Vieläkö on sakkoja? Joo, seuraavan sakon sain vähän samasta syystä kuin silloin, kun lähdin kiertämään sitä ladaa. Tällä kerralla auto ei ollut ladaa, mutta idea oli sama. Yritin hittää hitaasti matelevan auton kiertoteetä. Ja kiertotiellä tuli vastaan poliisiauto. Ei kannata kierrellä. Onko vielä? Tähän mennessä viimeisimmän sakon sain, kun ajoin rekisteristä poistetulla autolla. Siinäkin oli mukana huonoa tuuria, mutta niinhän näissä tapauksissa yleensä on. Liikennerikollisen urallanne on siis ollut myös vastoinkäymisiä. Olette saanut aika monta sakkoa. Oletteko joutuneet muuten tekemisiin poliisin kanssa? Oletteko saanut huomautuksia? Huomautuksia on tullut muutama. Kerran ajoin yöllä kovaerään risteyksen läpi ja poliisit sattuivat huomaamaan.
ja lähtivät perään ja pysäyttivät minut muutaman kilometrin päässä. Sain pelkästään suullisen huomautuksen. Poliisit muistuttivat, että nopeusrajoitukset ovat voimassa yölläkin. Toisen kerran sain suullisen huomautuksen, kun ohitin erään auton, jota ajoi virkapukuinen poliisi. Taisi olla keltaista viivaa ja ylinopeutta paikalla tietenkin. Olin oikeassa jarruttaa, kun saavutin autoa, mutta muuten viime hetkessä mieltäni ja annoin mennä. Olihan se ohitus ehkä vähän ruma, mutta ei se vaarallinen ollut. Auto lähti seuraamaan ja pysytteli perässä, vaikka kiihdytin vauhtia. Vähitellen tajusin, että se täytyy olla poliisi. Kun se vilkutteli valojaan, pysäytin autoni. Ylinopeutta oli kyllä aivan hirveästi, mutta ehkä poliisi ei pystynyt todistamaan sitä. Ei tullut muuta kuin suulliset nuhteet. Entä kirjallisia huomautuksia? Onko niitä tullut? Pari tapausta muistuu mieleen. Toisella kerralla sain huomautuksen matkustajien turvavyön käyttämättömyydestä ja toisella kerralla ylinopeudesta. Luulin, että saan sakon, mutta jostakin syystä sain vain huomautuksen. Talvinopeusrajoitus oli juuri astunut voimaan, enkä noudattanut sitä. Sakkojen ja huomautusten määrästä päätellen olette kyllä ammattimainen liikennerikollinen. Kai teille on tapahtunut myös liikenneonnettomuuksia. Ihme kyllä, ei mitään pahempia. Pieniä ja vähän isompiakin peltikolhuja on vuosien varrella tullut, mutta ei mitään vakavampaa. Kalleimpia kolareita oli se, kun ajoi hieno Volvo 164 auto ojan mutkassa. Ajassa oli kivi ja auto osui juuri siihen. Mitä muita tapauksia on? Kerran käsin kaupungissa suoraan erään uuden Skodan kölkeen. Skoda meni aika pahan näköiseksi ja piti omaa autoakin korjata. Onko muita? Jotain pientä on. Kerran ajan pakettiautolla ja katselin taustapeliin, kun takana ajoi tuttu kaveri mopolla. Ajoudun pois tieltä ja törmäsin koivuun. Mitä muita liikennerikoksia harrastatte? En mieti rikosnimikkeitä. Kovaa tulee ainakin ajettua. Monesti ajan kilpaakin. Silloin vedetään mutkiin niin kovaa kuin vaan uskalletaan. Kilpaa. Tarkoitatteko järjestettyä kilpa-ajoa radalla? Vai yleisellä tiellä? Vai mistä on kyse? Ei mitään järjestettyä, vaan spontaanikisa. Joudun sellaisiin 10 kertaa vuoden mittaan. Kun joku Mersu tai Audi alkaa isotella, niin onhan haasteeseen vastattava. Maantiellä vain harvoin ratkaisee teho, useimmiten ratkaisee hulluus. Eli ei muuta kuin hanaa. Kuulostaa vastuuttomalta. Kilpa-ajoon tarvitaan aina vähintään 2. Teettekö vaarallisia ohituksia? Erittäin harvoin. Laittomia ohituksia tulee tehtyä, koska kukaan niitä keltaisia viivoja aina huomaa. Kun viiva tulee kohdalle, kun on jo ohittamassa, niin mitä siinä voi tehdä? On vaan painettava kaasua. Sitä paitsi ohitukset ovat laittomia muutenkin. Mitä tarkoitatte? Jos ohittaa, ajaa ylinopeutta, ellei ohita jotain hidasta traktoria. Näin se on. Jos ei paina kunnolla kaasua, ohitus venyy vaarallisen pitkäksi. Ja silloinkin ohitus on laiton. Vaarallisia asioitahan ei saa tehdä liikenteessä. Eli ei muuta kuin katse tiessä ja hanaa, jos haluaa ohittaa jonkun. Nopeusmittarin tuijottaminen ohitustilanteessa on hulluutta. Teettekö myös muunlaisia rikoksia kuin suoraan ajamiseen liittyviä? Totta kai. Kaikkia mahdollista. En välitä mistään lainsäädännöstä. Ajan epäkuntoisilla ja katsastamattomilla autoilla. Joskus on tullut ajettua myös rekisteristä poistetuilla autoilla ja väärillä rekisterikilvillä. Kun liikenne on kyseessä, rikoksilla ei ole mitään rajaa, kunhan niistä ei vain aiheudu haittaa muille.
Myönnätte olevanne raskaan sarjan liikennerikollinen.